Hei rakkaat laatuelokuvien ystävät ja tervetuloa jälleen kerran Totuuselokuvasta vlogin pariin. Me ollaan täällä Kehräsaaressa Tampereella ja Cinemadromea tapahtumassa. Käytiin just katsomassa Sylvester Stallonein tähdittämä elokuva Cobra. Ja mulla on vieraana tässä Henkka ja Joni. Ja elokuva siis kaikille varmasti hyvin tuttu. Kertoo Marion Cobretti nimisestä poliisista, joka metsästää tämmöstä Night Slasher yöviiltäjä, niin kuin sarjamurhaajaa, ja asioita tapahtuu. Mitäs mieltä olitte leffasta? Ihan ok, ammuskelu oli ja... Sä näyttää ekaa kertaa. Joo, kyllä. Noniin. Ekaa kertaa kyllä. Ja oli ok. Joo kyllä, ihan ok. Mä oon nähnyt tän aiemminkin joskus juniorina ja mä oon kattonut tän muutama vuosi sitten itse asiassa ei kauhean kauaa sitten uudestaan. Kyllähän tää on niinku aikansa merkkiteoksia ja ehkä niinku maine on iso tällä leffalla. En mä tiedä nyt onks tää niinku mun suosikkia siltä ajalta, mutta tässä on jotain niinku tosi omituista tässä leffassa. Tää on niinku kasarin tekelle selvästi. Tässä on huumoria, tässä on väkivaltaa, mutta se, niinku kaikki on vähän nihkeetä tässä. Niinku, se on semmoinen omintakeinen tunnelma kyllä, että vaikka tää on niinku, tässä on sitä ajan huumoria, niin se huumori ei ole hauskaa. Se on vittu nihkeetä. Tää on niinku vittu, tässä on jotain kummallista nihilismiä tässä leffassa. Niin siis nihilismiä, se ei ole nihkeetä, vaan se on nihilististä niin, huumoria. Niin. Justiin, joo. Se on mun mielestä oikein sana. Mikä sun kysymys on? Niin, no mitä sä tykkäät Cobrasta? No, joo siis... täytyy sanoa, että mullakin on varmaan niin 10-15 vuotta, kun mä oon sen viimeksi nähnyt. Mut niin kuin, kyllä mä muistelin, että se olisi ollut niin kuin, vielä niin kuin, on, tiedätkö, enemmän over the top niin kuin meininkiä, mutta niin kuin, ihan toimiva tommonen kasari actioni. Toki siinä toi taka-ajovaihe on liian pitkä mun mielestä. Et se olisi saanut enemmän keskittyä siihen niinku, itse asiassa niinku ainoat poliisityöt mitä se tekee, niin ne on sitten skipattu niinku musiikkikohtauksilla. Niin. Niinku, ei ketään kiinnosta poliisityö, nyt vaan niinku heitellään tämmösiä one-linereita ja niinku juostaan karkuun ja niinku tehdään niinku asepornoa. Niinku, ei siinä mitään, niinku sai siinä suomalainenkin aseteollisuus niinku oman paukkunsa antaa niinku tälle kansainvälisille markkinoille, että mikä siinä, tosi hieno juttu. Joo, siis tosiaan niille, jotka eivät tiedä, niin Cobrahan käyttää siis Yati-Matic-konepistoolia, joka on, näkyy myös tässä elokuvan julisteessa. Ja kuten sanoitte, niin siis tämä on hyvin mielenkiintoinen elokuva sillä tavalla, että tässä on sitä kasarimeininkiä ja huumoria ja näin, mutta just niin kuin Joni tuossa mainitsi, että se on jotenkin vitun nihkeetä. Siis se, että se huumori ei ole hauskaa, vaan silleen, niin kuin, että niin kuin, näille jutuille pitäisi nauraa, mutta se on niin kuin jotenkin tosi semmoista karvasta se huumori ja tälleen näin. Mut I don't mind. Mä tykkään edelleen. Ja siis mun mielestä tässä leffassa niin kuin, hyviä puolia on, ehkä tämän leffan niin kun suola on nimenomaan siinä, että on niin helvetin tyly. Se, että Cobra on vaan vittu mulkkujätkä, joka menee vaan ja tappaa kaikkia. Se on antisankari, se ei missään nimessä ole niin kun perinteinen niin kun sankari, vaan se on kyrpä kaikille. Ja se on kyrpä. Pahiksille ja hyviksille poliiseille. Kukaan ei tykkää siitä. Kaikki vihaa sitä. That's it. Parhaat asiat, mieleenpainuvimmat asiat koko leffasta, mitä on niinku tullut. Tai jäi mieleen. Mieleenpainuvimmat asiat. Joo. No siis alkukohtaus on ihan vitu väkevä. Se lyö tossa elokuvassa niinku sävelen tavallaan niinku vitu hyvin kehiin saman tien se kohtaus, missä tämmönen joku hullu tulee haulikon kanssa, joka on tätä vitun tappajakulttia, niin tulee tämmösen johonkin perus lähimarkettiin ja pistää siellä haisemaan. Ja
Ja niinku Ville sanoi, I don't shop here. Villekin pisti haisemaan kyllä samaan kohtauksen aikana. Kyllä. Joo, siis onneksi mä oon hankkinut jo jälkikasvua, koska toi vitu haju varmaan vaikuttaa mun DNAan jotenkin, että tää ei vittu tuu jatkuu tän lisääntyminen vittu. Mut siis leffan alkukohtaus vitun väkevä. Mä sanoisin, että mulla, niin kuin se puukko, mikä sillä pahiksella. Koska niin kuin, kun mä menen lasten kanssa metsäretkelle ja veistelen siinä niin kuin vähän nuotioon, niin mä haluaisin, että mulla olisi semmoinen puukko, koska mä voisin kertoa mun lapsille, että tämmöisellä puukolla veistellään niin kuin, myös koobrassa. Nämä on tärkeitä nämä ne piikit myös tässä kohtaa, rystysen kohdalla, koska niin kuin, ikinä ei tiedä, mitä siellä metsässä tulee vastaan. Niin kuin ne. No Henkka, sä näit ensimmäistä kertaa leffan, mikä oli mieleenpainuvinta? No ehkä just tää one-lineri, tää, että I don't shop here. Mut sit toisaalta myös mun mielestä, mikä kertoo tästä elokuvan Stallonen hahmon antisankariudesta, on se, että hän on poliisi, hän voi ampua sen yhden pohjiksen, mutta hän sytyttää sen tulee. Tällä ei hoidellaan poliisina rikollisia hengiltä. Kyllä, joo siis se, ja se on mahtavaa, että ennen kuin se sytyttää sen tulee, niin se vaan sanoo silleen, että you have right to be remain silent, tai niin kuin silleen, että sulla on oikeus niin kuin olla hiljaa. Ja sitten se sytyttää se äijän palaamaan, että se alkaa ja huutamaan siellä ihan helvetisti. That's nice. Niinku, siis tää on tavallaan niinku, tiedätkö, vähän niin kuin Arnoldin kommando. Paitsi että nämä jutut ei loppujen lopuksi, ne ei ole hirveän hauskoja silleen, niinku, että jes, että näin. Vaan silleen, niinku, että that's a fucking nasty niinku, meininki. Se on, niinku, tää on tosi tyly elokuva. Ja ehkä tässä on niinku, se niinku, vahvuus myös siinä. Moi! God damn! Mä menen hakemaan. Koprasta kommentit. No, hyvä filmi.